Otto Schultz, nyt on yksi peli jäljellä enää. Jos pistäisit pähkinänkuoreen tämän kauden, niin miten kuvailisit? No nousujohtajana sillä lailla kyllä, että niinku, okay, et tuloksellisesti ollaan varmaan sit saatu se maksimi melkein mitä niinku pystyy saamaan. Et tietty muutama tasuri siinä, mutta tota, pelillisesti mun mielestä nousujohtajana. Tota, varsinkin tämä syyskausi on ollut mun mielestä niinku hyvä tekemistä. Seuraavaksi meillä on PIF 2 vastas. Millaista peliä sä odotat siitä? No tietty, ei saa liikaa niinku sarjataulukkoa niinku katsoa. Et tota, varmasti niinku tiukka ja heillekin kuitenkin viimeinen peli, niin varmasti haluavat siitä ottaa voiton, niin kuin, että jää parempi maku kauden jälkeen. Että, tota, tiukka varmasti, että varmaan ihan hyvä jalkapallomatsi, että ainakin PIF normaalisti yrittää pelata ihan jalkapalloa, että se on ihan kiva. Se on tosiaan, PIF on tällä hetkellä viimeisenä siinä sarjassa, mutta yleensä ne on ne lähtökohtaisesti niin kuin vaikeimmat pelit, kun siellä on periaatteessa huonompi porukka vastas, niin miten siitä päästään pois, että se ei ole se tilanne? No siis kyllähän me nyt joukkojen sisällä tiedetään, että tota, tuohon pitää valmistautua ihan yhtä lailla kuin kaikki muihinkin peleihin. Totta kai niin ulkopuoliselta varmasti tulee semmoista painetta, että odottavat, että tota, et olisi selkeä peli, mutta tota, kyllä me joukkoina tiedetään, mikä on tilanne, ja kyllä mä uskon, että kaikki on valmiin sitten, kun peli viheltetään käyntiin, niin ollaan valmiina silloin. Siinä on tosiaan se yksi peli jäljellä, ja kaikki tietää ne lähtökohdat siihen peliin, mikä on panoksen. Mitä sä luulet, vaikuttaako se siihen pelin alkuun jollain tavalla? No vaikea sitä nyt sillä lailla, no en mä nyt usko, että sitä, että tota, lähdetään heti vaan niin kuin täysin painaa duuniin, niin tota, eiköhän sitten ihan hyvä tule. Kiitos. Kiitoksia.